Terve kettuset ja tervetuloa tämän vuoden 2022 ensimmäisen videon pariin. Joo. Mä ajattelin nyt tässä näin vuoden ensimmäisenä päivänä katsahtaa vähän viime vuoteen eri tavalla kuin ikinä aikaisemmin oikeastaan. Mulla on tässä YouTube Analytics meinaan auki. Mä otan tuolta nyt ton viimeiset 365 päivää, eli viimeisen tasan vuoden mulle nähtäväksi. Mä haluan nyt vähän katsoa teidän kanssa tälleen yhteisesti, että miten mun kanavani muuttui viime vuoden aikana YouTuben näkökulmasta. Ja katsotaan, mitä kaikkea statistiikkaa täältä oikein löytyy. No ensinnäkin tossa on heti, että mä sain melkein 1 miljoona näyttökertaa vuoden aikana. Ei oo kauhean iso juttu, kun PewDiePie ottaa joka päivä 5 miljoonaa ja Markiplier 6 miljoonaa näyttökertaa per yhteen videoon ja mä saan sen vuodessa. Mutta I guess se on jotakin. On se nyt ainakin siinä mittakaavassa aika merkittävää, jos miettii, että mä taisin tehdä vasta 6. vuonna, kun mä oon tehnyt YouTubeen videon, missä mä puhuin mun ensimmäisestä 1 miljoonasta näyttökerrasta koko mun YouTube-urani aikana. Et siihen nähden yhdessä vuodessa sama määrä on aika siistiä. Katseluaika tunteina. Mä pidän tästä, että tässä on niinku... Tässä on viimeinen viikko, eikö se ookin? Joo. Security Bridge tuli ulos, niin täällä on tällaisia ihan järjettäviä piikkejä. Niinku 3000 tuntia yhtenä iltana. Jesus fucking Christ. Lakoilla ja näillä täytyy olla tosi kivaa. 83 000 tuntia ihmiset on kattonut viime vuonna mun videoita. Se on niinku... Nää on semmosia lukuja, että näitä ei pysty edes käsittämään. Ja totta kai plus 833 tilaajaa, mikä on itse asiassa... Jos katsotaan, mulla on varmaan viimeisen 2 viikon aikana tullut 600 tosta tilaajamäärästä lisää, joten wow. Ja täytyy muistaa, että tossa on vaan kuinka monta on tullut lisää tilaajia mun käsittääkseni. Että toi ei jotain suomea sitä, että mä menetin 200 tilaajaa vuoden alkupuolella jossain tossa paikkeilla. Wow. Tässä pystyy myös katsoa, että edelliseen vuoteen verrattuna kuinka paljon tää mun viime vuosi vertautui. Ja kuten arvata saattaa, niin puolet huonommin kuin edellisvuonna meni mun kanavalla. Johtunee ehkä siitä, että edellisvuonna mä tein semmosen FNAFin suoran muistaakseni heti toukokuussa ja se jatkui pitkälle kesään. Mä kasvatin mun kanavaani sinä kesänä aivan törkeästi. Taisi tulla niinku 2 tonnia. No en muista lukuja, mutta tuli ihan törkeästi tilaaja lisää sen kesän aikana. Ja katsomakerrat oli ihan pilvissä silloin. Ja se oli FNAFin ansiota, kuten nytkin tää loppuvuoden juttu oli FNAFin ansiota. Niin joo, puolet vähemmän tuli viime vuonna katselukertoja kuin edellisvuonna. Ja puolet vähemmän tuli myös katseluaikaa. Ja 81% vähemmän tuli tilaajia. Tossa voi laskea, ehkä se ei oo sit niin väärin, että no jotain 3 tonnia. 3 tonnia tuli varmaan lisää tilaajia sen 1 vuoden aikana. Parhaat videosi tältä ajanjaksolta. Itse asiassa tää on merkittävää, että toi FNAF koko tarina on edelleen ykkösenä. Mun pitäisi tehdä tosta uusi versio. Ihan oikeesti, mun on pitänyt tehdä siitä vaikka kuinka pitkä uusi versio. Mä haluaisin tehdä uuden version, mutta siihen menee niin paljon aikaa ja efforttia, että mulla ei vaan oo sitä. Mä en vaan pysty tekemään sitä. Mutta ehkä joskus vielä. Ehkä joskus vielä saadaan koko tarina V2. Sitten tietysti tää ei ole yllättävää, että tässä on biisit seuraavana, mutta toi on yllättävää, että toi kaikki pelästykset on tossa kohtaa. Siis nämä oli niin roskavideoita, mutta nämä on just siltä edelliseltä vuodelta, mitkä antoi mulle sen 3000 tilaajaa lisää. Mut siis on. Ja sit pakpa! Kiitti pakpa, hei, uhuu, annat mulle näitä. Impressiot, 12 miljoonaa impressiota on tehty. Jesus Christ, tossa näkyy niinku, onks tossa striimit joka viikonloppu? Mä luulen, että noi piikit on striimejä, aina tossa viikonlopussa. Joo, perjantai. Ja sitten loppuvuoden piikit on kyllä ihan järjettäviä. Tsekatkaa toi impressioiden määrä, 200 000 kertaa se on ehdottanut mun striimiäni ja videoitani ton viikonlopun aikana. Oikeastaan yhteensä joku 300 000 kertaa. I mean, niihin klikkas vaan 5%, kuten näkyy numeroista, mutta silti aika cool. Mun video näkyy jollekin satunnaisella ihmisillä, I guess. Aivan, mähän pelasin Help Wanteria, sehän se oli. Oh, olen ihan unohtanut koko Help Wanteria jo tässä vaiheessa. FNAF-biisit on edelleen niinku, jaksaa vaan olla se yksi, mistä tulee eniten näyttökertoja, soittolistoista siis. Ja sit niinku FNAF, siinä on kaikki FNAF-soittolistat, siinä se kukaan muu ei katso mitään muuta mun kanavat kuin FNAFia, I guess, mut kiva, jos te katsotte tätä videota mukana, koska mun mielestä on kiva, että katsotte tätä videota. Pistäkää jotain kivoja kommentteja vaikka tai omaa MPtä viime vuodesta. Oliko se paras vuosi vai huono vuosi multa? Teidän mielestä, teidän katsojen näkökulmasta olisi kiva kuulla. Mulla on itse asiassa ollut parempi klikkausprosentti tuolla alkuvuodesta. Jännää. Mitä mä tein huhtikuussa? Mitä hittoa mä tein huhtikuussa? Ha! Suosituimmat kortit, Popcat-biisi. Eikä! Siistiä! 10 syytä vihata Ronnie Backia. Vitsi, munhan pitää alkaa suosittelemaan noita uudestaan korteissa oikeesti. Siinä mielessä mä oon kyllä ihan tyytyväinen, että kun nehän näyttää just tätä graafia kaikissa videoissa aina. Hei, suurin osa teistä ei tilaa mun kanavaa, vaikka katsotte mun videoita, niin mulla tää on toisinpäin. Mulla itse asiassa suurin osa mun kanavan katsojista tilaa mua tällä hetkellä. Uskollisia tilaajia, kiitti teille tilaajat, kettuset, koska tää on aika siisti graafi, koska ne on niin vinksaalla ne joidenkin, niillä on niinku toinen palkki joku 80%, toinen 20%. Mulla tää on tällä, että 60% on tilaaja, mikä on mun mielestä tosi siistiä. Joo, ei kun niin! Mä tein nää videot, 10 syytä vihata. Joo joo. Mä tein nää videot. Koska se oli heitti huhtikuun, eikö se ollut? Tai joku tämmönen. Sen takia siellä on se piikki siellä. Ja sit siinä on FNAFin myös samaan aikaan. Ja sit sen jälkeen, mitä mä teen? Mä nimesin mun kanavan uudestaan, aloin tekemään portaalia. Ja sitten tulikin takkiin aika pahasti, sanotaanko näin. Siellä on muuten addikti. Kannattaa liittyä jäseneksi, niin päästä kuuntelemaan. Koska niinku tässä näkyy, että tulee plussaa ja sit tulee miinusta. Ah, fuck. What are you do, buddies? What are you do? Joo, jästä sentään. Tällä hetkellä on 22 000, noin 300 tilaajaa. Et tää oli aika kiva tällainen vuoden päätös, I guess. Ja nyt mä voin tehdä laiskasti nyt FNAF-videoita tossa noin. Ja järjetön homma toi 30 tunnin striimin leikkaaminen, ihan oikeesti. Siis mä koitan tehdä niin low efforttina noi videot, kun olla ja voi. Ja silti mulla menee niinku koko päivä tehdä 3 videoa. Ei oo hauskaa, ei oo kivaa. Mä oon aivan burnoutissa, mun mielenterveys on aivan vaakalaudalla. Mut oikeesti sit kun mä saan ne ohi, niin sit mä voin tehdä niistä kunnollisia videoita ja tai jotain, en mä tiedä. Kiitti, että ootte mun tilaajia, kiitti, että katsotte mun videoita. I guess mä yritän tehdä jotain muuta kuin FNAFia, sit kun mä saan tän FNAFin ohi. Pitää takoa rautaa, kun se on kuumaa. Siis mä niin harvoin pystyn olemaan tämmöisissä aalloissa mukana, niin mä haluan nyt ottaa kaiken irti tästä yhdestä, tämän vuoden ainoasta aallosta, niin kuin näkyy. Tätä jänää katsoessa tässä näin, se on vuoden ainoa aalto, missä mä oon ollut osallisena. Niin jos sallitte sen mulle, niin palataan sitten taas semmosen sisällön pariin, missä mä en burnouttaa ja missä mulla on oikeasti kiva tehdä sitä. Esimerkiksi tää video. Ihan vaan jutella teille. Tälle vuodelle mulla ei ole mitään jännittävää suunnitelmaa, niin kuin mulla oli vuodelle 2021. Joten saa nähdä. Ehkä tästä tulee vaan tämmönen slow burn striimivuosi tästä 2022. Saa nähdä. Hei, tervetuloa mun kanavalle kaikki! Jos ette oo vielä kuullut, niin mä teen just sitä, mitä mä teen. Haha! Nähdään taas satonaisen videon parissa satonaisen kuluttua. Moro! Tykkää, jos sä tykkäsit tosta, voi toisen katsoa, tai kaikki soitko listasta. Ja vielä kiitos liittolaisketuille.